Joo, tähänkin se meinas kaivaa tähän pysäkille, kun tässä on päivän aikana tätä lunta tullut, niin mäpäs näytän, niin ton verran sitä nyt on tullut. Elikkä saapaa jälkeen hukkuu niin ihan täysin. Tässä muutama tunnin sisällä, että nyt menee hyvään satulakin, voi mahoto. Design Scandinavian look menee nyt ihan. Joo. Ai niin, tuo lamppu mun piti avata kans, että. Ja oon mä noita lisävaloja pitänyt sitten kans kyllä tossa, että nää mulla on ollut päällä. Joo. Saa nyt nähdä. Oi, kompassista taas ei näy yhtään mitään. Joo, että etelään ollaan menossa. Joku katsojista epäilee, että toimiiko tää, mutta mä sanon, että tää toimii. Tulee tänne katsomaan, niin se toimii nimittäin. On testattu juttu. Joo. Ei aura-autoon kuulu eikä näy, ja sekin tietysti ensin menee tuonne pohjoiseen suuntaan ja sitten se käy Ylitorniolla kääntymässä, niin kyllähän mä tästä nyt tietysti jouan jatkaa vähän matkaakin välillä, mutta täytyy kuivata vaan nuo lasit nyt huolellisesti. Onhan mulla siellä serlaa semmoista, niin kuin tiedätte, semmoisessa pienissä jutskissa, niin mä sillä serlalla kuivaa. No sehän onkin. Joo. Eikö se ole hieno tää mun tää lisävalo tässä näin? Joo, niin se saa ollakin tuossa nyt tuo loppumatka. Lisää joku valo mikä onkaan. En mä tiedä.